Moi, mä oon Suvi, hammasteknikko-opiskelija täältä Suomen Turusta. Kyllä, kuulit oikein. Turusta. Turun ammattikorkeakoulu on tällä hetkellä Suomen ainut paikka, jossa voi opiskella hammasteknikoksi. Meidän opinnot koostuu luennoista ja käytännön töistä. Käytännön töistä suurin osa toteutetaan simulaatioharjoituksia. Osan luennoista pitää kuitenkin Turun yliopiston hammaslääketieteen laitos. Opinnot kestää yhteensä 3,5 vuotta, mutta moni valmistuu jo 3 vuodessa. Sen mahdollistaa henkilökohtainen opetussuunnitelma, eli HOPS, jonka avulla jokainen voi opiskella omaan tahtiin. Vai mitä, Juho? Olemme tällä hetkellä Kupittaan kampuksella, juuri valmistuneessa EduCityssä. Täältä löytyy suuri määrä yhteiskäyttötiloja opiskelijoiden erilaisiin tarpeisiin. Hammasteknikkojen opinnot suoritetaan tuossa viereisessä ICT-rakennuksessa. Mikä sitten on hammasteknikko? Mitä on hammastekniikka? Hammasteknikko on hammasteknisten töiden asiantuntija. Hän huoltaa, valmistaa ja korjaa hammasteknisiä laitteita, jota hammaslääkäri suunnittelee potilaalle. Näitä voivat olla esimerkiksi erilaiset hammasproteesit, ureentakiskot, sillat tai oikomiskojeet. Valmistuttuaan hammasteknikot työskentelevät pääasiassa yksityisissä hammaslaboratorioissa, mutta monet perustavat myös oman yrityksen. Näiden ohella hammasteknikot löytävät kyllä töitä muualtakin. Ammattia voi harjoittaa vain tutkinnon suorittanut laillistettu ammattilainen. Tähän haetaan lupa Valviralta. Mutta kysytäänpä ammattilaiselta parempaa tietoa. Hammastekniikka on hammaslääketieteen osa-alue, jossa kuntoutetaan suussa olevia hammaspuutoksia tiimityönä hammasteknikon ja hammaslääkärin yhteistyönä. Hammasteknikko valmistaa joko kiinteitä proteeseja, irtoproteeseja, oikomiskojeita tai joskus myös kasvoproteeseja. Hammastekniikka on alana huippukiinnostava sen takia, että siinä yhdistyy käsillä tekeminen ja sitten nykyaikaiset digitaaliset valmistustekniikat. Ja kädellä tekemisessä näkee konkreettisesti sen, että kun tekee kädellä niitä juttuja, että miten se valmistuu ja näkee sen oman työn tason, se on tosi antoisaa. Sitten ei yksikään työ ole samanlainen ja aina tulee eteen töitä, jos joutuu haastamaan ne omat aikaisemmin hankitun osaaminen. Ja se, mikä hammastekniikassa myös kiehtoo, on se, että pystytään parantamaan potilaiden elämänlaatuja. Hammastekniikka alana hyvin kansainvälinen. Vaikka me Suomi ollaan pieni markkina-alue hammastekniikassa, niin täälläkin tiedetään jo tosi hyvin niin kuin alan kansainvälisiä guruja, jotka on käynyt luennoimassa täältä ja tekemässä työnäytöksiä. Koska eri maissa tehdään eri tavalla noita hammasteknisiä töitä, ja kun näkee, että jossain tehdään toisella tavalla, niin se on tosi semmoista opettavaista, että rupeaa miettimään, onko se meidän tapa tehdä näitä töitä, niin aina se oikein. Ja myös sitten koulutus on meillä tosi kansainvälistä Suomessa. Eli Suomessa on yksi hammasteknikkokoulu, ja se, että jos me halutaan kollegojen kanssa jutella muiden hammasteknikko-opettajien kanssa, niin meidän täytyy mennä rajojen yli juttelemaan ja tekemään heidän kanssa sitä yhteistyötä. Isoin muutos hammasteknisen ala on se, että valmistustekniikoista, eli digitaalisista valmistustekniikoista on tullut arkipäiväisiä meidän alalla. Silloin kun mä oon aloittanut, niin kaikki tehtiin käytännössä manuaalisesti käsin. Mutta nykyään voidaan potilaan suu kuvata skannerilla, intraoraaliskannerilla ilman, että tarvii ottaa jäljennöstä potilaan suusta. Mutta silti nykyään tarvitaan vielä edelleen kädentaitoa, että niitä töitä ei välttämättä pysty kokonaan valmistamaan loppuun koneiden avulla. Ja sitten hammastekniikan koulutus on myös muuttunut tässä aikojen kuluessa, että on tullut paljon näitä tämmöisiä niin kuin sähköisiä oppimisalustoja ja järjestelmiä ja videoita, mitä mun oman koulun aikana ei vielä ollut. Miltä kuulostaa? Haluatko tietää, miten alalle pääset? Hammasteknikoksi voi hakea opiskelemaan kevään yhteishaussa. Toinen vaihtoehto on lähteä opiskelemaan avoimen AMK:n kautta polkuopintoon. Ja missä se opiskelu sitten tapahtuu? Mennään katsomaan.
Meidän koulutustila sijaitsee täällä ICT-sinin kellarissa omassa rauhassa. Täällä me päästään tutustumaan alan uusimpiin laitteisiin ja käyttämään niitä harjoitustöissä. Ei muuta kuin mennään katsomaan. Lähiopetus tapahtuu täällä hammastekniikan tiloissa, jotka on suunniteltu kuvattamaan oikeita työolosuhteita. Jokaisella opiskelijalla on oma työpiste, josta löytyy tarvittavat välineet. Kipsiluokassa suoritetaan likaisimmat työvaiheet. Täällä kipsi pölisee, tyvet polisee ja kenttimissä porisee. Ensimmäisenä opetellaankin suojautumaan haitallisilta aineilta, sillä niitä alalla tullaan käsittelemään paljon. Muistetaan siis aina hengityssuojan. Sitten niihin laitteisiin. Me päästään käyttämään 3D-laitteita, valulaitteita, uuneja, hiekkapuhaltimia, CAD/CAM-ohjelmistoja ja jyrsintä. Ja vaikka mitä. Mutta mitä sinne opiskelijat miettii tästä kaikesta? Mä oon aina tykännyt käsillä tekemisestä ja myöskin biologia on kiinnostanut. Ja sitten hammastekniikka yhdisti nämä kaksi tosi luontevasti. Mulla tää oli oikeastaan ehkä vähän silleen vahinko, jos näin voi sanoa. Mä oon tullut siis lukiosta suoraan ammattikorkeaseen ja mä vähän silleen etsin suuntaa, että mitä mä haluan oikeastaan tehdä. Ja haeskelin kaiken näköisiä vaihtoehtoja ja tää oli yksi niistä erittäin hyvä sellainen. Minä hain koulutukseen polkuopintojen kautta, eli maksullisien avoimen ammattikorkeakoulun opintojen kautta, koska mulla on aiempi tutkinto ja yhteishaku meni muuta vähän ohi. Mä oon tullut opiskelemaan tätä ihan perinteisen yhteishaun kautta, eli opintopolussa keväällä korkeakoulujen yhteishaun aikaan tein haun ja tulin sitä kautta sitten valituksi. En tiennyt oikeastaan paljon mitään etukäteen alasta näin, kun ajattelee jälkeenpäin. Tiesin, että tehdään proteeseja ja monia eri materiaaleja käsitellään, mutta en kyllä oikeastaan sen enempää. Joo, mulla vähän sama. En kyllä sillä, tai suurin piirtein tiesin, että mummoille tekareita, mutta muuten ei sille ollut tarkempaa käsitystä. Ja, niin, kyllä sitä nyt on huomannutkaan, että miten paljon monipuolisempi tämä on kuin mitä silloin ajattelin. Netistä opintopolun kautta lähinnä ja AMK-sivuja. Joo. Varmaan just se, että on päässyt niin kuin konkreettisesti heti tekemään. Että ei ole semmoista tylsää teoriapönötystä oikeastaan juurikaan. Et toki vähän kuuluu tietysti sitäkin näihin, mutta käytännön puoleen on päässyt kiinni oikeastaan heti kun opinnot alkoi. Olen pitänyt mahdollisena vaihtoehtona sitä, että perustaisin myös oman yrityksen jossain vaiheessa. Mutta ensin kyllä haluan kerätä kokemusta työelämässä. Silleen tuntuu, että opinnot on vielä niin alussa, että hirveän vaikea tässä kohtaa sanoa mitään tosi tarkkaa, mutta pidän kaikki vaihtoehdot ehdottomasti avoinna ja sitten näkee, mitä tapahtuu, kun valmistuu. Opiskelijoiden iloksi ja hyödyksi Turun ammattikorkeakoulu on perustanut harjoittelulaboratorion, jossa pääsee valmistamaan oikeita potilastöitä. Käydään katsomassa. Turun yliopisto on ystävällisesti antanut meille mahdollisuuden toimia heidän tiloissaan. Näin pystymme tekemään yhteistyötä hammaslääkäriopiskelijoiden kanssa ja pystymme oppimaan toisiltamme. Täällä sijaitsee hammaslaboratoriomme TENTEK. Eli TENTEK, niin se on Turun ammattikorkeakoulun hammastekniikka-opiskelijoiden pitämme hammaslaboratorio, missä me valmistetaan hammasteknisiä töitä asiakkaille. TENTEK on uniikki oppimistila, niin musta ei muualla maailmassa sitten ole, että meidän tietääksemme missään muualla ei ole tällaista opiskelijalaboratorioa, missä valmistettaisiin suoraan opiskelijatyönä ihmisille hammasproteeseja.
Mä toivon, että Dentekin tulevaisuus tulee olemaan ammattikorkeakoulussa pitkä ja että me laajennetaan meidän toimintaa ja opiskelijat pääsee tekemään entistä monipuolisemmin hammasteknisiä töitä eri asiakkaille. Mun mielestä tämä koulutus antoi tosi hyvän pohjan hammasteknikon työtehtäville ja tällä sai hyvän käsityksen siitä, mitä se tulee olemaan se oikea työelämä sitten myöhemmin. Mä lähdin alalle ihan sitä varten, koska mä oon kiinnostunut työskentelemään terveydenhuollon puolella, mutta mä myös tykkään tehdä pikkutarkkaa työtä käsillä. Ja tässä me ollaan yhdistyneet molemmat. Lisäksi tässä on myös kätkän työskentely, mikä on aina ollut sellainen tietokoneen työskentely luontaista. Mä oon tykännyt siitä, että tässä yhdistyy kaikki omat viinekin. Turku on opiskelijakaupunki. Täällä on tarjolla monenlaista aktiviteettia, halusit sitten liikkua, harrastaa tai tutustua kaupunkiin. Hammasteknikot pitävät kuutta Suupossa, eli hammasteknikko- ja suuhygienistiopiskelijoiden yhdistyksessä. Tässä kaikki tältä erää. Tervetuloa, nähdään Jokirannassa.